Monet jo tietääkin tämän pelin, mutta tässä videossa me pelataan sitä. Okei, mulla on se ruusasekki. Ihan ensimmäisenä pitää mennä selittää kissaa. Meidän kissot. No niin, nyt minä. Pääseekö tonne? Pääseekö tonne? Pääseekö? Häh? Siis mihin mä menin? Harjoitusalueelle joo. Tänne me ei haluta kuitenkaan täällä olla. Mä oon vasta täällä pelin aloittanut. Täällä voi lisätä joo. Portaali, mennään tuohon toiseen maailmaan taistele. Mä en edes lukenut tehtävää. Joo, noin. En edes lukenut kun muuta kuin mä vaan tälle kilttoni. Jos ei sit jossain vaiheessa sanota, mä vapautan teidät hengeet. Ei, voidaan rakettaa. Täällä X-Part. Vai tänne X-Part? Lapset X-Part. Ettei nyt enää tein mitään pahaa täällä. Mä vahinkin, että sen pitää. Tätä, että sä oot tullut. Sitten en oo tullut tänne. Ymmärrätkö joo? Sä oot tullut tänne edelleen. Kaveriauton tuolla. Saat henki. Joo, henki. Tuimuhan. Kiitos. Okei. En kyllä osannut vähän mekaniiketta vielä, mutta kaipa se oli pakko. Oh niin. Siis raketti. No, on merkitty. No niin, nyt. No, niin, sitä tulee tässä yhteen. Joo, täällä on. Joka käymään kaikki sisään. Ja sitten tuli semmoinen huoltainen. Kolmistaako se tätä elää? Se on vielä vähän kuoleena. Ja no niin, just älä hankkia niillä on kuitenkin kiisaa. Niin, taas tällainen. Hyvä lähti. Niin. Tuolla on henkiä, mennään pelastamaan. Tuolla henki. Ei tule hintaa. Sitten tulee jotain. Kiitos, mitä mä poliisiin. Joo, mä en tiedä, mitä selvissä se ei puhuu puolella tosta. No kaikki niin puhuu. Mä vastat myös selvissä. Tästä on isompi kuin äijän nimi, sitten mitä täällä on. Missä se on? Täällä. Tämä nimi on Kädenkä. Aika hauska nimi kuitenkin. Mulla on viisiä laittaa. Tämmöisen levykuunta olkaa. No, mitä tuo on? Täällä tanssilat ja Arttu. Ja tyylipolttat. Tai jotain, okei, täällä on henkiä pelastettavana.
Täällä on mekhabossi, joka on tappaa säännöstä, että mun kaveri ottaa kulttuurikaan. Hyvä en kulttuurihan. Mutta voi vittu, mulla on bugo. Ei. Tää bugo on niin. Palattiin kotiin. Pistetään nyt kistaa enemmän siilistä.